No niin, pojat. Tunnelma oliko saunassa? Rupes vähän tunteet kuumenee ottelussa. Jesse, sul tuli muutama jäähuotettu. Mitäs niistä tapahtui? Joo, et yksi selkä ajoi ja sitten vähän koppitteli pohkeelle vastaan. Eli siis ei niin vähän epäurheilijamaista siis loppujen lopuksi kuitenkin. Joo. Tota niin, ottelusta Teemu, millainen matsi oli? Mä tiedän, ihan hyvä peli. Pallo liikkaa tällä näin ja saatiin paljon ylivoimaa ja saatiin hyvin veto sinne maalille ja